on ystävyyssanoma, on rakkauden sanoma. Kotirauha ja uskonto ja isänmaa. Pidetään ystävistä huolta, autetaan kavereita ja muita ja läheisiä arjessa. On sydämen motto. Kotirauha ja uskonto ja isänmaa. On ystävyyssanoma. Kotirauha ja uskonto ja isänmaa. Pidetään huolta kultaisista vanhemmista, kultaisista mummosta ja vaareista. Käydään katsomassa ja autetaan vanhempia jokaisena hetkenä rakkaudella. Omat vanhemmat on kasvattanut sanan. Auta vanhempia kodin askareissa. Tulee hyvä mieli. Jokainen, ketä asuu vielä kotona, tarvitsee oman kodin rauhan. Ota yhteyttä omiin vanhempiisi ja pidä yhteyttä. Ja käy siellä. Niin kauan kun ne on vielä hyvässä voinnissa. Jokainen, mikä on oma kodin rakentanut elannolla, on oma koti paras paikka kuin hoitokoti. On sydämen paikka. En minäkään juokse perinnön perässä. Minä vaan ajattelen omien vanhempien turvallisuutta ja ympäristöt. Heillä on puita, millä lämmittää kodin. Minä teen tätä toista paikkakunnalta käsin, että autan kotivanhempia sydämellä. On sydämen motto. Kynttiläliike. Joulun taika ja vuoden taika, kollegat ja ystävät. Teillä lämmin sydän on joulurauha rakkauden. Pidetään huolta omista vanhemmista ja ystävistä ja toverista. Laami. Tämä rakkauden kynttilä valaisee joka kodin tunnelmaa. Ole lämmin tuo ystävä, pidä huolta ystävä. On joulun taika tuo rakkauden, on lämmin sydän kultainen. Pidetään huolta omista ystävistä ja autetaan vanhempia. Oli kiire tai turhat menot, kodin lämpö rakkauden. Elämän lanka on lyhyt aika, pidetään huolta omista ystävistä ja kotivanhemmista. Niin kauan nekin voi hyvin, kun koskaan ei tiedä tulevaa. Älä ole vastaamatta puheluun, jos sattuu ole vaikka viimeinen puhelu. Voi olla vaitisi tai isä tai ystäväsi, joka soittaa. On joutunut ambulanssiin tai johonkin onnettomuuteen. Olet sä vastaan, et anna ikinä anteeksi. Se voi olla viimeinen puhelu. Kiitos sulle, ystävä. On rakkauden kynttilä, tuo lämmin liekki. On sydämen motto, kultainen. Ystävänsä lapsien, pidä meitä hyvänä. Lämmin sydän maailmassa, olet meitä hoivaamassa. Ystävänsä lapsien, lämmin sydän ainainen. Aattoilta jo pitkä jo on, lämmin sydän on tuo joulumaassa tuon. On lämmin sydän tuo lämmin rakkauden, kun joulutaika tuo on kultainen. Psst! Ei itkeä saa, ei meluta saa, joko voi tulla ikkunanta, joulupukki matkaan jo käy. Nuo pelit nuo saa, kultaiset, lämpöiset nuo paketit nuo, joulupukki matkaa jo käy. Joulupukki matkaa jo käy. On joulurauha kirkossa tuo lämmin hellyssanoma. On reellä menty joulukirkko kuuntele rakkautta. On joulun kello lämmin syö joulu yössä tuo. On joulusanoma tuo meidän taivaan Isä Kristukseen. Kun hänellä on syntymäpäivä, hän on rakkauden meidän on. Hän uhransu itsensä taivaaseen, hän on meidän rakkauden. On enkeli silmin rakkauden, hän on meidän vapahtajamme. Lämmin kiitos taivaan Isä, kun oot päivin ja yön meidän retkissä. Pidä huolta ystävistäni ja muista tovereista. Anna rauha ja rakkautta ja poista pirulainen ja kirous tuo rikollisuus
Poistaako Siperia juunaa? Poista tuo ikävä sota maailmalta. Tuo rauha ja rakkautta jokaiselle tähän hetkeen. Voimia Ukraina ja muut. Ja rakkautta sinne Afrikkaan. Nälähätä. Tsemppiä. Laamia. Rakkautta.